pakko tunnustaa, kun noin kaverit tosta häippäsee. Ootapas nyt, mikä se on seuraava? Niin, no siis elämässähän on silleen ylämäkiä, alamäkiä, hyvää, huonoa, you know. Mulla oli pari päivää sitten, mä menin naimisiin. Elämäni rakkauden kanssa ja mulla oli maailman paras päivä, ihana vitsi. Oli niin siistiä, että voi ymmärtää. Mutta sitten eilen häiden jälkeen mä menin Suomen Turkuun. Kävin siellä syömässä. Odotin ruokaa tunnin, sitä ei silloinkaan vielä tullut. Sitten mä lähdin vähän pienessä suuttumuksen tilassa siitä kävelemään rantakatua. Yli 50 metriä, niin lokki pasko mun päähän. Tohon, heti tohon. Ja sitten mä olin tänään sitten Ruissalossa. Lähdin sieltä ajaa autoa ja sitten mua varsitti, kun semmonen tyyppi ajoi mun edessä, semmonen rekka. Niinku 50-80 alueella ja mä mitä hittoa se nyt niinku löysäilee siinä ja lähdin ohi. Ja siinä olikin sitten valvontakamera. Ja mun nopeus oli 90 ja turns out, että se olikin 50 alue, missä mä sen ohituksen. Elikkä se on semmonen homma, että mulla on toi auto tossa pihassa. Ja tää keikka ei voi missään tapauksessa kestää kello 12 pitempään, koska mä oon siis, kortti on hyllyllä siitä lähtien seuraavan kuukauden. Pakko tunnustaa. Mä en tiedä, tuliko se sen takia tänne vaklaan vai onko se vielä mikä meininki. Mutta sen suurimmitta puheitta, elämään voi suhtautua monella tapaa, mutta mä päätän suhtautua siihen aina positiivisesti. Ja siksi mä kirjoitin semmoisen biisin kuin Heaven or Hell. So hard to give up with the trouble. Every day they just seem to double. Being down is a permanent state of mind. I'm just trying to be a good friend, but you don't talk, you don't listen. Just keep everything inside, and you're falling down at the speed of sound. Don't even know you have a parachute. Keep moving ahead, I never press rewind.